Aikamatka jatkuu nyt täältä kirkkosalista sisältä. Eli tässä suorakaiteen muotoisessa kirkkosalissa oli ensin penkitön tila. Alttarikaappi, 8-osainen Marian kruunaus tuolla itäikkunan edessä oli se merkittävin asia, ehtoollisen viettopaikka. 1500-luvulla uskonpuhdistus toi keskeiseksi tämän taustalla näkyvän saarnastuolin. Ja samalla syntyi penkkijärjestys. Jokaisella Tyrvään talolla oli oma paikkansa täällä kirkossa. Rengit, piiat, maatupalaiset olivat parvella. Ja seurakunta haudattiin 1600-luvulle tänne kirkon lattian alle. 1700-luvulla tapahtui isoin remontti tässä kirkossa. Silloin tähän rakennettiin pitkälle pohjoisseinälle lehteri. Länsilehteri oli ollut jo alusta alkaen olemassa. Seurakunta oli siis kasvanut ja tarvittiin lisätilaa. Samoin tehtiin nämä peileihin maalatut taidekuvat, uskonnolliset kuvat, opettavaiset sellaiset, joissa oli vielä kirjoitettuna, mitä kukin raamatun kohta tässä tarkoitti. Via Crucis, Kristuksen kärsimystie on tässä pohjoisessa se pääosa. Tällaisena tämä kirkko palveli seurakuntaa vuoteen 1855. Sitten alkoi noin 100 vuoden ruususen uni. 1960-luvulla museovirasto teki täällä korjaustöitä, mutta oikeastaan vasta 1970-luvulla tämä kirkko sitten löydettiin uudelleensa. Ensin turistit ja sitten vihkiparit. Ainutlaatuinen sisämiljöö, interiööri veti puoleensa. Tuntui, että täällä ollaan ikään kuin toisessa todellisuudessa, meille kiireisenään ihmisille vieraassa. 1990-luvulla tuli ajankohtaiseksi korjata Etelä-Lappeen vanha paanukatto vuodelta 1748. Ja se myös toteutettiin, vietettiin kirkkojuhlaa kesän 1997 lopussa. Talkoolaiset uutterasti olivat opetelleet paanun veiston, haapapaanun veiston. Ja noin 1000 ihmistä kaikkinensa oli mukana näissä, niin kuin me sanomme, ensimmäisissä paanutalkoissa. 21. syyskuuta 1997 tuhopolttoja iski tähän kirkkoon ja kirkko tuhoutui täydellisesti. Kaikki puuosat, historia, kaikki se meni savuna ilmaan. Katastrofi oli täydellinen ja varsinkin kun se oli heti kirkon kattotyön jälkeen. Mutta talkoolaiset eivät antaneet periksi. He rohkaisivat meitä, seurakunnan työntekijöitä, ja sanoivat, että tämä kirkko rakennetaan uudelleensa. Me selvisimme talvisodasta, sodasta, me selviämme tästäkin työmaasta. Ja sen he näyttivät todeksi. Kaikki, mitä tässä kirkossa puisena nähdään, on talkoolaisten tekemää. Palkattuna oli vain arkkitehti ja työnjohtaja. Kaiken muun tekivät Tyrvään ja lähiseutujen miehet, mutta koko Suomi tuli mukaan tämän kirkon rakentamiseen. Viimeiseksi haasteeksi sitten 2000-luvun puolessa välissä jäi se, mitä tehdä näille maalauksille. Niissä oli siis ollut 1780 tehdyt maalaukset. Nyt päätettiin, että aihepiiri on entinen, mutta maalaukset tehdään nykytaiteilijoiden tekemällä. Tekijöiksi kutsuttiin Osmo Rauhala ja Kuutti Lavonen. Ja nyt nämä taide, niin kuin kirkko muutenkin, on nähtävänä yhtenä Suomen kirkon helmistä ja kuvana siitä uskollisuudesta,
jolla kirkkoja Suomessa käsitellään. Joskus tuntuu siltä, että vaikka ihmiset eivät olisi niin aktiivisia kirkon kävijöitä, niin kirkkorakennus itsessänsä sisältää jotakin korvaamatonta. Se kertoo kristinuskon pohjasta meidän elämässämme. Ja silloin kun kirkkoon kosketaan, tuntuu kuin koskettaisiin meidän sydämeemme.